Yön aika jatkuu, niin kohta ollaan lähdössä jo 7 aikana aamulla. Niin, aina vain aikaistuu. Kyllä. Mitä se nyt on kello? 9.51. Kyllä me jonkun päivän saadaan ajaa ennen kuin me 7 lähdetään. Ja 56 kilometriä tämän päivän satsi. Johanna ja Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja edelleenkään ei olla Ylläksellä, vaan Portugalissa. Nyt lähtee 4. pyöräilypäivä. Ollaan oltu täällä oikein vimpan päälle maaseudulla nyt yötä. Oli tosi kiva hotelli tai mikä lie. Tai se oli hotelli. Semmonen, olisikohan siinä ollut 6 huonetta. Semmonen pikkunen, oikein miellyttävä. Eilen saatiin kyydit tonne. Omistaja käytti meidät tuolla ravintolassa 5 kilometrin päässä syömässä ja itse toki tietysti maksettiin ruuat, mutta saatiin kyydit ees takaisin. Ja aamulla terassille tarjoltiin aamupala. Sai illalla tilata mitä haluaa aamulla syödä. Oho, mentiin jo. Ja mehän mentiin jo ohi tässä nyt sitten. Tonne piti kääntyä. Joo. Noin. Ei pitäis paapattaa. Näin käy aika usein, että sitä on semmosessa flowssa ja unohtaa katsella karttaa. Joo, tässä meidän edellisessä majapaikassa on semmoinen kalifornialainen pariskunta, joka on eri firman kautta pikkasen erilainen. Toi nyt sitten ovat sitten pyöräilleet kanssa sitten pääosin samoja polkuja. Vähän katsottiin silleen, että ne oli niinku pikkasen oli eroa. Niillä oli vähän lyhkäisemmiksi tehty nämä matkat, että Raulo on nyt sitten selkeästikin tai nyt tämmösiä niinku tässäkin valinnut näitä tämmösiä, missä on hienon näköistä. Eli ei ole vaan katsottu, että mistä pääsee niinku helposti ja kevyesti, vaan että tai niinku, miten on helppo piirtää reitti, vaan näitä on niinku haettu näitä tämmösiä, missä on niinku nähtävää. Tämäkin on aivan mahtava tämmönen puukuja. Ei ole tämmöistä nähty tuolla aikaisemmin. Eli näitä tämmöisiä pikkunähtävyyksiä, niin näitä on ollut paljon. Tää firma, jonka kautta me täällä ollaan, Free Flow Cycling, ja ollaan ihan rahalla täällä, ei olla millään sponssimatkalla. Nää on sit piirtänyt tämmöiset valmiit reitit ja vuokraa fillarit ja hoitaa hotellit ja sitten kaikki kamppeet niin kuin ylimääräiset kulkee päivän aikana. Meillä nyt on noin laukut mukana, jotta sitten mahtuu riittävästi evästä ja jota unohdetaan syödä, kamerakampetta ja kaikkea sellaista. Aika hauska oli tuo puukuja tuossa. Joo, niin oli. Kyllä, kyllä se on niinku miettinyt näitä, että näkee tämmöisiä pikkunähtävyyksiä niinku on koko aika. Että, niin. Että niinku on valittu semmonen tie, että olisihan tästäkin päässyt montaa tietä pitkin. Joo. Ne on sitten just semmoset, missä on niinku jotakin pikkuspesiaalia tulee koko aika. Joo, niin on. Et jos itse olisi valinnut, niin jäisi aika paljon nähtävää näkemättä. Että sitä ottais vain jonkun suoran reitin. Niin, sitä ottais joo, nimenomaan, että sitä menisi paljon suorempia reittejä, ei tulisi niinku tämäkin päivään tämmöstä niinku siksagin ajoa, niin eipä olisi tullut tehtyä. Joo. Niin kuin näkyy, nyt on niin viileä päivä, että Johanna lähti pitkähihasessa. Oletko sä pitkähihasessa sen takia, että on kylmä vai sen takia, että et palaa? Kylmä. Jaa, tosi kylmä on. Ei ole varmaan hyvä, jos 20. Niin, kyllä se on jo 20. Se oli jo 19 silloin aamulla. Mutta tänään ei pitäisi olla niin kuuma kuin mitä on ollut alussa. Koko ajan menee parempaan suuntaan, että joka päivä vähän viilenee. Ikävän kylmä. Nyt oli aika lämmin. Alkaa olla aika lämmin, joo. Saa vaan ottaa pusero pois kohta. Mites tässä näkyy? Tässä lukee, että... Katsotaan nyt. Laitan hanskat ja otan paijan. Center. Niin se menee, ei se mene suoraan, kun menee tolle tielle tonne. Ja tonne lähtee nyt tuo joku pikkutie tonne ja sitten mennään tälle isolle tielle. Lagosia kohti. 5 kilometriä kesti, että sulla kuuma. Oli kuuma. Niin mihin me lähdetään? Lagosiin? Joo.
Oi että nyt on kyllä melkoisen hieno lasku. On kyllä fantastiko. Näin. Kyllä menee. Tästä muuten seuraa, että on meinaa nousua kanssa. Tää ei niinku, se tää on, että nää ei tule ilmaiseksi nämä. Eilen tosin jo noustiin vähän alkuja, mutta kyllä täällä nyt sit seuraa, että tuolta alkaa tulla seuraavaa kumpua, minkä päälle pitää mennä sitten, että sit saadaan kyllä taas polkea. Aika kiva lasku tähän alkuun, tai no 5 kilometrin jälkeen. Ja se mikä täällä Portugalissa nyt on ollut kivaa, niin näitä routavaurioita on aika paljon vähemmän kuin Suomessa. Tässä on pienet töyssyt, ei pahat, mutta näitä on niinku, mä ei tuskin nää routavaurioita, nää on jotakin muuta, mutta nämä asfaltit on melkoisen sileitä. Jaha, nyt tuli täällä tämmöisiä töyssyjä, no en aja ylinopeutta 3 kilometriä alle rajoituksen, ei mitään hätää. Noin. Oi. Nyt taas muuttui maisema aivan täysin. Nyt ei olla tämmöisessä ei olla vielä oltu, että on tämmöistä niinku pikkumäkeä ympärillä. On hieno reitti. Siis tää vaihtelevuus on ihan mieletöntä. Hei, onko siinä kauppa? Oli aika hyvä lasku. Saattaa olla, että joudutaan polkemaan ylämäkeä jossakin vaiheessa. Kyllä varmasti joudutaan. Tuli vähän sellainen fiilis. Tää on tänne Indian supermarket. Joo, mutta eiköhän näilläkin juotavaa löydy täältä, niin katsotaan. Hello. Hello. Hei! Katoreidiä. Noniin. Montako ostetaan? Tää on ainakin 4. Aika... Heitä kun se hurjaa, että otetaan 60 niin huonosti löytyy. Ja sitä on kylmissä. Ei. Se on ihan hyvä. Täällä olisi kaikkia eksoottista. On tuoksukin. Alibaba Sugar Candy. Tossa sitten jotakin maissi. Masala munch. Ja se maissirullia. No, otetaan siellä. No, we have back there. Thank you, bye bye. Ciao. Noin. Niin heti vaihan tuon. Mahtuuko sulla minnekään mitään? Mahtuu. Niin vaihan heti yhden tuohon. 12 € tää koko satsi. Nyt mä muuten nostan tätä mun satulaa, kun se on ilmeisesti valunut alaspäin. Tää on jännä tässä niinku pillarin kuvat tässä näin tiessä, niin kuin olisi pyörätie, mutta ilmeisesti tämä on myöskin autotie. Taas on tuolla pellollinen noita, eikä näy tähän, mutta noita ruskeita lehmiä. Niitä en enää pysähdy kuvaamaan, niitä näkee edellisiltä videoilta. Jos haluatte nähdä siellä on lehmiä paljon. Hei, siellä on joku pyöräilijä. Käydään ottaa kuva. Tässä kato ollaan kaverin kanssa. Niin. Kyllä kännykkä lähellä. Kui? No tämmöistä kuva. Se on aika pienellä fillarilla liikkeellä toinen kaveri. Yes. No niin, nyt on portugalaisen pyöräilijänkin kanssa kuva. Niin, tuollahan menee siis tuolla merenrannassa, missä eilen mentiin. Mentiin pätkä sitä semmoista, mä en muista sen reitin nimeä, mutta se on kauhean kuuluisa. Tämmönen patikointireitti. Ei ne kyllä näe mitään muuta kuin sitä, tai juuri muuta kuin sitä rantaa. Mitä nyt tää meidän fillarireitti on ollut, kun näkee niin monenlaista. Todella monimuotoista tämmöistä maisemaa ollut. Et niinku, kyllähän noita siis tuolta Suomestakin löytyy tosi kauniita tienpätkiä, mutta ei mun mielestä sillä lailla ole, että niitä niinku tulee, niin olisi helppo tehdä semmonen reitti, että jump ja koko aika tulee jotakin uutta kivaa. Etukäteen kattelin niinku itse Googlella ja ei näyttänyt kovin lupaavalta tää Portugali sillä perusteella. Ja sit mä olen katsonut noita YouTube-videoita.
jotka semmoisia omatoimireissaajien ja ne on kyllä onnistunut valitsemaan paljon rumemmat maisemat kuin missä me mennään. Tai sitten voi olla, että kun me näytetään näitä videoita, niin nämä näyttää sitten kyllä kans ihan yhtä rumilta. Voi olla, että huonosti kuvattu meilläkin. Vaikea sanoa. Mut vuoden aika ratkaisee paljon, että tää toukokuu on kyllä tämmönen vihreä kuukausi täällä. Tässä olisi nyt se kahvilapaikka. Pitäisikö mennä? Voisin käydä vessassa. Niin, tuolla on joku beach cafe tuolla, niin mennään sinne. Joo. On aika komea. Oi, tossa saattais joutua pysähtyä. Beach cafe on Pitäis täällä. varmaan pyörät jättää tänne ylös. Joo, mutta tässä on nyt tää cafe on tässä. Tai sit jäähän tähän. Niin. On upea. Ostetaan jätskit. Se vois olla. Mä otan kahvin, en mä ota jätskiä. Mitä? Mä otan kahvin, en ota jätskiä. Mut kyllä taas niinku ihmetyttää, että mitenkään niinku lyhyellä matkalla taas oli niin monenlaista. Joo, muuttu tuo maisema aivan täysin. Joo. Se oli hieno se puukuja tai tie. Joo. Sitähän olisi tullut se, jos meiltä olisi käännetty sinne, niin se toinen tie olisi tullut suoraan tänne päin. Mutta Se oli ihan hyvä koukkaus. hyvä koukkaus. Sitten on jonkun sortin ylämäki luvassa. Ja ei tää nyt ollutkaan niin kova nousu. Nyt ollaan täällä päällä. Oho, täältähän on maisemat. Apua. Se yhtäkkiä tempasee noita. Mitä? Se yhtäkkiä tempaset noita pistä. No kun nää tulee yhtäkkiä nämä maisemat. Niin, ymmärrän. Tuolta tultiin äsken tuolta alhaalta. Ja nyt sitten jatketaan täällä yläpuolella. Ylämäki taas luvassa. Tää tuntuikin vähän noin niinku matalalta. Ja nyt pitää varoa lehmiä. Lehmävaara. Tämähän tuoksuukin vähän lehmälle. Kun mä oon päässyt kehumaan näitä portugalilaisia teitä, niin nyt osuttiin sitten tämmöiselle vähän töyssysemmälle asfaltille. Nyt pitää yrittää vähän säästellä akkua, vaikka täällä näitä mäkiä on, kun siellä on sitten siellä loppupäässä reissua, niin ne isoimmat määt ainakin kartan mukaan. Välillä tulee sellainen kauhean voimakas tuoksu tai haju. Mä aina epäilen, kun kävi ilmi, että joku kissosta oli käynyt kusemassa tuon GoPro-mountin päälle, tai tuon harniskan, missä tuo GoPro on kiinni. Ja hän sitä sitten tuolla pesi, niin mä en ole varma, että lähtikö se kokonaista haju pois, mutta vähän sellainen samanlainen vivari tulee jostakin kasvista. Niin se on niin kuin aina osuu sitten aina nenään silleen heti, että jaha, taas haisee kusi. Mutta ei se aina oo sit kuitenkaan. Sehän se silloin kun me käytiin siellä kaupassa siellä kylässä, siellä mäen alla, niin sehän jotenkin jatkui sieltä sitten niin kuin mäkeä ylös, niin se kylä niin kuin jatkui tänne. Ei oltaisi sieltä päästy niin kuin periaatteessa suoraan tänne, mutta käytiin katsoa noin hienot maisemat tuolla ja kahvilla ja sillä lailla. Ja sitten mennään. Jossakin täytyy tulla aika napakkaa alamäki, koska ei välttämättä, riippuu miten korkealla täällä ylängöllä pysytään. Aamulla kun lähdettiin, mä katsoin 97% asfalttia, niin mä ajattelin, että se on samaa sileää, mitä on niinku kaikkialla muualla täällä ollut, mutta sitten täällä näkee tämmöistä hyvin paljon vanhempaa asfalttia pikkuteillä, joka ei sitten ole ihan yhtä rullaavaa ja sileää. Mutta en minä valita parempaa, tämä on kuin hiekka. Ja
monenlaisiin maisemiin päästään. Mä jotenkin tykkään kyllä niin kuin joka paikassa minne menen, niin tekee mieli päästä maaseudulle. Tää on jotenkin semmoista mun mielen maisemaa, että en oikein viihdy noissa kaupungeissa. Tulee fillaroitsijoita. Hello. Buen dia. Hello. Hei, koira oli korissa. Ai, en huomannutkaan. Ehkä. 19,3 on tultu ja 37,2 on jäljellä. Nyt on taas sileitä ja kevyttä asfalttia. Ja tuulikin vähän käy. Vastatuuli. Sepäs kiva. Se on mukavaksi vähän viilentää, mutta se kyllä kompensoi tätä rullaavuuden ihanuutta ihan jonkun verran. Lupaa kuitenkin 60 kilsaa. Se on kyllä aika vähän tähän nähden, siihen nähden, että meillä on isoja nousuja tulossa, että täytyy katsoa tuolla sitten, että pitäisikö yrittää jossakin vaiheessa olla ilman avustuksia tai vähän hitaampaa. Nyt on aika pitkä alamäki. Okei. Tuntuu, ettei se ylämäki lopu ikinä. Lähinnä nyt se, että sai pyllylle vähän lepoa. Mukavaa on, että on sähköfillarit. Jos se olisi mennyt kyllä tännekin nousu niin ihan liikunnan puolelle, jos oltaisiin oltu manuaalivehkeillä. Me tämmöisinä huonokuntoisina vedetään näillä sähkövempeleillä, mutta otetaan fillaroinnista kaikki ilo irti, eli saadaan noi ylämäet niin kuin inhimillisesti mentyä ylös ja sitten nautitaan nämä alamäet. Ja sekin on muuten kiva, että oli kiva vetää noita karheita asfalttia, eli nuo ylämäät, ja sitten saadaan vetää tämmöistä aivan sileitä alamäkeä, niin tää on ihan loistavaa. Aika pitkälle pääsee noin niin suorilta. Vieläkin 3-3. Ei, mulla oli niin pieni vaihde, ettei kannattanut alkaa polkemaan ollenkaan. Melkein tuli mäen päälle. Se täytyy kyllä sanoa, että pyöräilyn suhteen, että kyllä noi alamäet on pyöräilyssä kivoja, kun se on vaan siinä vaan ollaan ja mennään. Sitten jos olisi haikkaamassa, niin kävellen täällä, niin ne alamäet, niin ne on välillä vähän niin kuin raskaita, kun pitää jarrutella. No niin, tullaanko me nyt jo tähän Aljetsuurin? Tullaan alueelle. Joo, me ollaan niin kuin aika hyvinkin lähellä joidenkin kilometrien päässä siitä, missä me majoitutaan yöksi. Ja sitten meillä on toi tommonen rinkula ajellaan tuolla. Taisi olla kansallispuistoa. Odotukset ovat suuret. Taas meillä tämmöstä. Tää onkin kiva päivä. Täällä on paljon tämmösiä alamäkiä, missä pääsee menee aika kovaa. Eli on tämmösiä suht napakoita nousuja ja sitten on tommosia alamäkiä kanssa. Huomenna pitäisi olla sitten se kaikkein rankin päivä, toi viimeinen päivä. Eli taisi oliko 70 kilsaa tai jotain sellaista. En ole kyllä katsonut. Mun mielestä sano Raul, että yhtä pitkä kuin ensimmäinen päivä, mutta pääasiassa soralla. Eli kyllä se on niinku, on ihan eri ajat hiekkatietä. Varsinkin täkäläistä hiekkatietä, kun se on todella hiekkasta, kuin sitten näitä asfaltteja. Oi, täällä on kyllä aika komeat maisemat. Ollaan täällä niinku mäellä. Jäähän siinä on, että ihminen tykkää niinku katsella tuolta korkeuksista alas. Vaikka se on semmoinen, että sinne ei niinku muuten sitä aina katselee niin matalalta, niin sitten kun pääsee ylös, niin se on jotenkin eksoottista silmälle. Nyt toivottavasti täällä ei ole jos on 50 rajoitus, niin sitten on ylinopeutta. Pitää vähän jarruttaa tohon suojatielle, ettei hyppää. Joo, ei kun tässä oli 30. Näytti ihan törkeetä ylinopeutta. Siinä olisi kuule lähtenyt pyöräilykortti kuule hyllylle aika keposeen.
Mikä sulla on nälkätilanne? No vessahätä on. Kato, kun tosta tulee kohta se kylä, missä me asutaan Joo, sitten. käydään siinä. Niin mä ajattelin, että siinä varmaan kannattaa käydä nyt syömässä ja vessassa, Joo. kun mä en tiedä minkä verran siellä eikö siellä ole kansallispuistoa, mihin me mentiin? Joo. Niin siellä ei Alkaisi olla lounasaika noin niin paikallistenkin mielestä. Niin se voisi olla nyt. Ja voisin syödä jonkun salaatin, jos semmonen löytyisi. Joo, katsotaan. En mäkään pihviä kyllä nyt syö, kun eilen kyllä niin vetäis voimat, kun söi sen pihvi. Yritän välttää kallaa tänään. Mulla ei yhtään tee mieli semmoista grillattua vaaleata kallaa. Sullakin tuli niinku raja vastaan. Joo. Kauhean vehreää täällä. Oh. Ei yhtään semmoista niinku ajattelin sitä, millaista on Portugalissa. Ei. Tultiin tänne tarkoituksella toukokuussa, että olisi vihreää, mutta en arvannut, että olisi näin vihreää. Hyvin onnistunut tää akun säästö, kun nyt tullaan kohta tähän kylään, mistä tehdään sitten se lenkki, jossa sitä akkua niin eniten tarvittaisiin. Niin mulla on vielä yli 80 pinnaa jäljellä. Tässä pitäisi olla ihan lähellä. 5 pinnaa tässä ihan niinku kohdalla, niin Snack Bar o Bombeiro. Missä semmonen Tuo. on? Se on kiinni. Tässä on semmonen haku, että jos niinku näyttäisi vain ne, mitkä on auki. Siellä on semmonenkin. Onko? Oh. Open now. No niin onkin. Sitten on Tabernado Lago. Se on tossa. Thank you. No niin. Haha. Nyt tuli leivän kanssa sardiinia. Tähän mä olen odottaneetkin ihan niin kierrellä Siinä koko ajan. on hyvä. Tää oletan näin. Ainakin ne, mitä mä otan aina Norjan reissuille, niin ne on hyvin. Mä musta kyllä varmaan tosin sardiinia vai jotakin muuta. Näyttää ja tuoksuu semmoista pehmeältä kissanruualta. Yes. Maistuu myös. Aina kun ajattelee, että se loppuu, niin se vaan jatkuu ja jatkuu. Sieltä tulee meidän eväät. Lyhyt matka keittiöstä pöytään. Tää kaveri löysi paitsi ensin sardinin tuoksun, niin sitten se löysi meidän kissoja hajuttusta repusta. Siinä on jokunen kissa nukkunut senkin repun päällä, kyllä. Nyt tuli pieni kilpailutilanne. Oh yeah, oh yeah. No niin, housuus. Sinne meni. Hei. Katsotaan se sun, et onko se päällä se sulla, kun mulla on näköjään pois päältä. Niin jo päällä. Noin. Noin. Eli oltiin tuossa kylässä äsken syömässä, missä ollaan yötäkin, ja nyt tehdään joku tämmönen rinkula lenkki, missä nyt sitten kai jotakin nähtävää kai nyt sitten olisi. 25 kilometrin lenkki. Puolet päivän korkeuserosta pitäisi tulla nyt tässä, että oletettavasti että jonkunnäköistä mäkeä on. Maha on kyllä vähän turhan täys tähän hommaan, mutta katsotaan. Sen verran kiemurtelevan näköinen tie oli luvassa, että mitä ilmeisemmin on jonkun sortin mäkeä. Parque Natural, eli luonnonpuistoon tullaan. Muistelen, että tää oli
Nostin tonne ihan ylös saakka yhdellä nousulla. On tossa tommonen pieni tasanne onneksi. Vaikka sähköt, niin menee näin tukevan lounaan jälkeen urheilun puolelle. Oliks tää se jyrkin nousu? On! Ja varmisti vain, ettei vielä ole tulossa semmonen niinkö 10 kertaa tätä pahempi. Pitäis olla. Pitäis olla tää ja... Eikö täällä vähän niin, että sä menee sinne tasaiselle ja ylös? Siellä on sit semmoista... Siellä on niinkö pieniä nousuja ja laskuja. Tää on vähän tämmönen niinku ylläkselle maisematielle nousu. Niin on. Toivottavasti me ei tätä nousta huomenna heti uudestaan. Aivan. Huomenna oli 2 valittavana. Joo. Josta siinä toisessa oli puolet sitä hiekkaa. Joo. Ja toinen oli, oliko se 3/3? Ja jos se on aika pitkä, niin minusta se on aika pitkä se puolet hiekkaa. On. Eikö Ja se kun ole se oli pitkä 70 matka kilsaa? huomenna. Mitä? Ja kun oli pitkä matka huomenna. Niin minä ottaisin, että mentäis sitä, missä on enempi tietä. Joo. Katsotaan vielä ne reitit. Tutustutaan vähän, että mitä siellä on. Se otti se nousu pakaroihin, se. Oli sen verran pitkä yhtäjaksoinen, että piti tehdä ihan lihastyötä. Tää napsakasti vei akkua, tai nyt se antaa arviota ton ylämäen perusteella, että 26 kilometriä riittäisi. Enää onhan kuitenkin yli 70 pinnaa jäljellä. Niin, tää jonkun sortin luonnonpuisto on ja täällä jotakin kävelyreittejä menee, mut me nyt sitten mennään nyt tätä asfalttia ilmeisesti noin niinku pääosin. Vaikea ajaa silleen niinku samaa tahtia. Mä huomasin, kun Johannan perässä oli, niin mäkin aina jäin taakse välillä ja välillä tekee mieli ajaa kovempaa. Me ajetaan niinku selvästikin eri kohdissa meillä toi vauhti vaihtelee. Mut nyt täällä ollaan, ilmeisesti tää 25 kilometriä ollaan pitkälti täällä Yleängöllä. Katsotaas, ollaanko? Ei olla, vaan nyt tässä tulee jyrkkä alamäki kohta ja sitten taas sitten ylämäki tai jyrkähkö alamäki. Oi, täältähän on melkoiset näkymät. Aika kauas näkyy. Tää on jännä, täällä on täällä selkeästi tämmönen niinku ylänkö, alkaa ihan niinku läheltä tätä merta. Ja sit siellä on tuolla, jokilaaksot on sitten tommosia syviä. Nyt mennään tässä näin 2 jokilaakson välissä. Ja sitä ei tuolla muualla tajunnutkaan, että minkälainen ylänkö tää on. Joo, ei niin. Tää on kyllä aika mahtava paikka. Joo, kun sitä veti vain tasaisella siellä, niin täältä kun näkee tonne, Joo. niin... Nythän täällä mennään melkein merenpintaan taas jossakin välissä ja sitten taas noustaan. Joo. Hienot on maisemat. Tää nyt tietysti kamera on nyt niin alhaalla, että siitä ei kyllä taas näe varmaan yhtään mitään. Mutta ei vähän mitään. Täällä vähän tuulahtelee täällä ylhäällä. Siihen malliin tuulahtelee, että ei viitti sen droneakaan lykätä ilmaan, koska sen puuskittainen ja kova. Tuolla on ilmeisesti nyt joku biitsi sitten taas. Tämmönen maisemallinen kohde. Meillä on aika kova nousu, jos noustaan taas tälle korkeudelle takaisin tuolta. Melko alhaalla se käy. Aika jyrkkä dippi luvassa kohta. Nyt sitten on aika jyrkkä mäki. Alamäki vai? Molemmat. Jaha. Toivottavasti tää vastatuuli auttaa sitten myös ylämäessä. Koska nyt tää kyllä jarruttaa tää
tuuli niin paljon, että tässä mentäisi muuten varmaan 450, nyt on 30 vauhtia, kun tuuli panee hanttiin. Ihan kyllä, täällä nyt lähtee rullaan, mutta nyt pitää vaan vähän jarruttaa, ettei törmätä mihinkään. Katsotaan. Oho, täällähän on ihan komeet aallot. Tuolla. On aika melkoiset aallot siellä. Komea biitsi täällä taas. Joo, täällä on tätä loma-asumusta melkoisesti. Aha. Täältä ilmeisesti tulee joskus vettä sitten kun sitä tulee. Oho, hurjan pehmeän näköistä hiekkaa, ei kyllä viitti mennä alas. Jaha, sit lähtee taas ylöspäin. Siinä on kyllä sillä meidän viime yön amerikkalaisilla naapureilla, kun se rouva oli sillä manuaalifillarilla, on kyllä polkemissa tässä tällä reitillä. No ei tää niin paha ollut ollenkaan kuin se edellinen. Ollaan täällä niinku Hettapallas-reitillä siellä. Tämä? Niin. Niin on. Vähän tämmönen, se nyt näkyy jo taloja. Mä oon semmonen tipa, niin kun ajelee kesällä pyörällä Suomessa. Ai semmonen tunne. Niin, semmonen niin lapsuuden kesä. Joo. Fiilis. Niin kuin oli aina kun oli lämmintä. Aina oli lämmintä ja... Vaikka mä kyllä muistan kyllä aika paljon semmosia kylmiäkin kesiä. Joo, mutta mulla tulee semmosia niinku flashbackkejä, niin... Meilläkin on ollut lämmintä joskus. Vois sanoa, että tämmönen... Tää on niin maisematielle, että on paikkaa paikattu paikalla. Tänään on tullut kuvattua tosi vähän. Ei oikein ollut semmosia kuvauskohteita. On ihan kivaa vaihtelevaa niin nähtävää maisemaa, mutta ei mitään semmoista, että wow, tästä pitää saada kuvaa. Niin sellaisia ei oo. Eilen oli semmosia hienoja paikkoja niin paljon, ettei niin edes ehtinyt pätkiä kuvaamaan. Nyt täytyy kyllä katsoa. Meillä on huomiselle 2 vaihtoehtoista reittiä, joko soralla tai asfaltilla. Johanna haluaisi asfaltilla. Mutta mä haluan katsoa Googlesta, että jos asfaltti näyttää tältä, niin sit mä haluan ehdottomasti soralle. Koska tää kyllä niinku, tää tuntuu takapuolessa tämä asfaltti. Tää reitti menee tonne ja sitten takaisin. Siellä oli jotain nähtävää, että käydään nyt kurkkaa jos kerran. Surffaripaikka tämä. Joo. Mä katsoin, että tuossa oli semmonen niinku... Kartassa näkyy tommonen melkein pystysuora kuoppa. Katsoin, että onko se tommonen viiva vai ei. Niin ei, kun se on tonne alas. Ei me kyllä sinne lähetä pyörillä. Mennään kattoo tuosta reunalta. Joo. No eihän toi nyt niin kauhea olisi ollut, mutta... Ei meidän kyllä tarvitse tonne mennä. Siellä on aika paljon noita surffaajia. Oh, selkeästikin on semmonen Katsotaan hetken aikaa tässä. On siellä aika paljon sakkia. Lautojen kanssa. Tää on joku tämmönen helpompi, ne oli se edellinen, se oli paljon isommat aallot tässä. Täällä on varmaan jotain surffikoululaisia. Tässä voi niinku harjoitella. Sitten mennä sinne biitsille, missä... Mehän oli siis niinku monta kertaa noitten ihmisten kokoisia siellä. Mm-hmm. Sieltä ei vaan niinku saanut oikein kuvaa, kun pääsi jotenkin lähelle. Ei mulla kyllä mitään kautta hinkua tonne biitsille ole. Varsinkin mulla on uikkarit tuolla matkalaitossa. Joo, mulla on tuolla, mutta en uimaan menisi kuitenkaan, kun on kylmä tuo vesi. Kyllä nyt teeskentelisin, menisin nilkkoja myöten. Yrittäisin ja epäonnistuin. Sitä paitsi meiltä puuttuu tommonen lauta. Kaikilla muilla on. Jatketaanko matkaa? Jatketaan matkaa. On tää nyt tääkin biitsi nähty. Noniin. Noin, nyt 9 kilometriä vielä Hotlalle ja
Tänään tosissaan ollaan niinku huomattavasti aikaisemmassa. Kilometrejäkin oli vähempi. Meillä on matkaa. 9! 9. Joo. Joo. Alamäkeä. Suurin osa alamäkeä. Tänään taitaa saada tämän akun niinku aika hyvin käytettyä. Sen verran tätä ylämäkeä, kun mä sitten laiskana puljen turbolla nämä. Mä mietin, että miksi täällä on näitä pyöränkuvia. Mut nyt mä keksin sen. No. Kun se on se pyöräreitti, mikä menee tuolta Etelä-Kärjestä tonne Ranskan pohjoisosiin. Niin ne on merkannut sen, missä se on tiellä. Niin noilla pyörillä. Joo, tuossa oli Tolpassakin joku semmonen niin merkki. Oli. Tää käy nyt kai siellä korkeimmalla paikalla tämä reitti. Ollaankohan me nyt? Ei me ihan vielä. Se on varmaan tuo seuraava nyppylä. Niin on se korkein kohta, tai sit se oli tää. Mutta siellä vielä käydään. Tuonne vielä kiivetään ja sitten mäkeä alas. Itse asiassa kaikkein pahin on toi nyt tällä hetkellä toi tasaisella meno, kun on toi takapuoli nyt tosta penkistä niin kipiä. 7 kilometriä matkaa, 9 kilometriä rangea. Aika hyvin mennyt. Tosin tosta loppumatkasta on aika iso osa alamäkeä, jota tämä pyörä ei tiedä. Ei olisi tehnyt kyllä tänään yhtään pidempää mieli ajaa. Takapuoli aika hellänä, tästä olisi pitänyt pitää enempi taukoja. Tää taas huomenna säädellä penkin korkeutta tai jotain, että osuu vähän eri kohtaan kuin tänään. Koska penkin malli ei ole semmonen, mikä olisi niinku ok. Ja nyt seurataan tätä pyöräreittiä. Noin. Eurovelo 1. Tässä joutuu vähän jarruttelemaan tässä mäessä, kun muuten tulee niillä niin kovat vauhdit, että ei tää on aika paljon rimpulampi kuin mun oma pyörä. Aika jännä. Tässä niinku toi 5-7 tuntuu ihan niinku vauhdilta. Meikäläisen pyörällä niin kyllä uskaltaa mennä. Tällä on vähän niinku, ei ihan niin kovaa viitti mennä. Täällä ei onneksi hiekotettu. Olisi ikävä vetää noihin mutkiin, jos olisi hiekkaa. Otetaan tähän syrjään oottamaan Johanna. No. Nyt vasta tajus alamäessä, että minkälainen mäki se oli. Että Joo. ei se ihme, että se tuntui vähän niin kuin liikunnalta, Ei, kun se meni ylös. mulla katsoi käsi puutumaan, sormet puutumaan tuossa, kun ei uskaltanut nostaa toista kättä pois. Joo, ei tällä uskaltanut yhtä kovaa ajaa kuin omalla. En minä uskalla omallakaan ajaa kovaa näitä alamäkiä, kun minä näen aina silloin silmin, kun minä kaajun ja sitten me lennään. Täällä ei ole sentään hiekkaa kylvetty mutkiin, että se on niinku silleen niinku sitä kiva minäkin asia. ajattelin, että se olisi tosi inhottava. Vähän asuriin, kun me lähdetään. Noin, sit lähdetään Aljessuuriin. Meillä on erikoinen liikenneympyrä. Täällä on stop-merkki. Joo, mennään vain. Noin, nyt tullaan sitten yläalueelle. Täällä ei saa ajaa 50 kovempaa. Noin, ja nyt tultiin takas tähän kylään, jonka nimen jo olen unohtanut. Monta kertaa kyltistä tuolta lukenut, mutta en enää muista. Anyway, täällä ollaan ensi yö ja sitten on viimeinen pyöräilypäivä huomenna. Onks toi se meidän? En mä muista mikä se... Kyllä se varmaan on, kun tässä titti. Mitä? Katsotaan nyt vielä, että se on. Minusta se oli tämä Vicentiina. Ei taas mennä väärään paikkaan. Auts, tätä minun persusta. On se ainakin meidän kamat. Onko? No niin. Munkin näyttäisi meidän laukku olevan. Joo, tuossa respa. On se meidän laukku, kyllä se tämä on. Noin, sit täältä jostain box 2, tossa oli box 1. Ai nää on ihan tämmöset niinku huoneet suorastaan. Tai melkein. Tässä haluan tänne yöksi. Tuossa on box 3. Box 2. No tämähän nyt oli jännästi numeroitu. ja pyöräily. Niin, täällä selkeästikin on niinku... On.
Saattaa sun pyörää yhtään eteen. Joo, niin tästä mä kamaan. Joo. Tää on kyllä hyvä, kun ei tarvitse miettiä mitään lukituksia. Kyllä. Mitään ei muuta kuin vain. Tää on kyllä viimeisen päällä. Mietin sitä, että tarvitsisi mun tuossa noita laukkujakaan. Haetaan täältä jos tarvitsee. Ja Johanna jo bongasi, että siellä on Pharmacia de Alliature ihan nyt siinä meidän kämpän vieressä, joten veikkaan, että se käy taas katsomassa, mikä on tilanne täällä. Hei, se on kiinni. Ahaha, täällä on sunnuntai-päivä.